Tässä olisi RC-vaihteisen New Hollandin TM:n monitoimikahva, joka on rakennettu kotona. Tuossa ylimpänä on takahydrauliikka, 2 sähkölohkoa, jotka on ihan on-off-lohkoja. Ja tähän pistetään yleensä ne yleisimmät toiminnot: työntövars, kaltevuoden säätö, äkkeen nosto, etulata ja sitten kylvökoneen nosto, lasku. Ja seuraavana on tuossa tuo automaattiohjauksen käännöstysnappi uusimpana lisäyksenä. Sitten on nostolaite ja tässä on sama toimintaperiaate kuin tuossa TM alkuperäisessä napissa, joka on tuolla vähän hankalassa paikassa. Ja alkuperäinen säätökaari, ala-asennon säätökaari on edelleen käytössä. Sitten on vaihteet ylös ja alas ja se RC:stä tuttu alueenvaihtonappi puuttuu tästä kokonaan. Jätin sen pois, koska samaan asian pystyy tekemään suunnanvaihteella tai kytkimellä. Ja alkuperäinen kahva on tuolla kotelon sisällä piilossa. Sitten löytyy etunostolaitteen hydrauliikka eli työntövars. Ja etunostolaitteen käyttönappi. Ja tähän on yhdistetty semmoinen turvatoiminto, että tämä on myös herätettävä ala-asennolla. Ja myöskään tuo hydrauliikka ei toimi, ellei sitä ole herätetty. Ja sitten on ala-asennon ohitusnappi. Tuolta vaan puuttuu vielä potentiometri tuolta etunostolaitteen varsista. Ja tämä on tehty sitten ihan 50 mm POM-tangosta, joka on ajettu sirkkelillä ura, otettu 1/4 pois tuosta, johon sopii tämmönen 10 mm POM-levy. Ne on sovitettu, liimattu ja ruuvattu toisiinsa kiinni. Ja sitten sorvattu tuommoinen tyvikappale tuonne, joka on hitsattu sitten taas akseliin kiinni, joka käy tähän alkuperäiseen kiristykseen. Ja tämä on tehty sen verran jämäkäs, että sitä pystyy pitämään kovemmassakin ajossa kiinni, eli se ei irtoa siitä. Ja pystyy kääntämään sivuun samalla kuin myös tuon tabletin, omassa telineessä olevan tabletin, että siitä pääsee sitten ohi niin kuin oikeassa traktorissa. Näihin molempiin sitten yhdistyy tuossa boksissa olevat logiikkaohjaukset. Eli etumainen logiikka ohjaa etunostolaitetta ja sen asennon sijaittu, ja siihen liittyy nuo potentiometrit. Ja takimainen logiikka ohjaa takahydrauliikkaa. Niin tuolta voi sitten pistää siihen vaikka kellunnan vapaasti laskemaan muutaman sekunnin ajan tai sitten vaikka parin sekunnin pumppauksen. Niin käyttö helpottuu sitten näiden niin nappien osalta vaikka tuommoisessa muokkaustyössä, kun ei tarvitse nappia painaa koko ajan. Ja tuon tabletin kautta oli sitten tuo automaattiohjaus ja alempi purkki sisältää tuo automaattiohjauksen rojut ja tuo ylempi liittyy sitten tuohon automaattiohjauksen työkoneohjaukseen, josta on taas yhteys tämän TM:n nostolaitteeseen ja tuohon logiikkaan. Eli tuolla voidaan sitten ohjata takanostolaitteen toimintoa ja hydrauliikan toimintoa paisterajaan liittyen. Eli tämmöiset muutokset on tullut tehtyä tähän koneeseen.